Tulee kohta saada kautta hyvä. Vaan Vaasa viiden kielta. Se kuulee, että se hyvä saa muissa on. Jos sieltä vitsi voi, etsi on verkkoa. Se on nyt vitsi. Elä tulla kotikaa. Kuulee, Vaasa on hyvä. Ringi pakko! Ja tässä menee vielä paljon, kun ei kyllä tahtoa, kun tämä on kaksi reikki muuten.